paljon uusia videoita ainakin tulee ja tosi paljon keikkoja. Pitkä soitto tulee myös. Pitkä soitolle on tulossa paljon hyviä artisteja mukaan mun lisäksi. Ainakin Kube, varmaan Stöö ja Tuutti Mörkö. En mä tiedä, en mä ehkä enempää paljastaa tässä vielä. Odotan innolla ensi vuotta. Verotun joukosta. Se voisi olla ehkä yksi niistä syistä. Että mä teen vähän erilaista juttua, mitä on tähän mennessä tehty. Se on vähän niinku rajumpaa ja uudempaa soundia mun mielestä. Se ei oo sitä ihan perinteistä suomiräppiä. Mulla on aina ollut tärkeitä varsinkin ne biitit. Et ne biitit pitää olla kunnossa. Mulla on tosi hyviä tuottajia nyt tässä ympärillä. Kai mä koko ajan kehityn itekin siinä, mitä mä teen. Ja yritän tehdä parhaani mukaan. Kai noi on makuasioita, mut ainakin mun keikat on ollut aika spektaakkeleja tähän mennessä. Kannattaa tulla tsiigaan joskus, sit sen huomaa. No, Stadikala. Näin. Ehkä mä oon siellä Japanissa sit. Ei voi tietää, se on niin pitkä aika. Toivottavasti kumminkin teen musaa vielä silloin. En mä ikin kasva isoksi. Mä oon Peter Pan.